eilen torstaina eduskunnan kyselytunnilla kokoomuksen kansanedustaja Sinuhe Wallinheimo kysyi hallitukselta sen salailukulttuurista. No, pääministeri Sanna Marin närkästyi ja sanoi, että tämä oli epäasiallinen puheenvuoro. Minä sanon, kuule Sanna Marin, älä nyt hermostu, koska tosiasia on se, että vaikka hallituksella on hyvät periaatteet viestinnän avoimuudesta ja läpinäkyvyydestä, niin on ollut jo useita tilanteita, missä hallitus on jäänyt kiinni salailusta. Viimeinen esimerkki on tietysti se, josta perustuslakivaliokuntakin antoi kunnon moitteet, että hallitus salasi koko sen asiakirjan, jossa se selvitti kantaa tähän EU:ssa suunniteltuun 750 miljardin euron hätärahoituspakettiin. Mutta sitä ennen oli salattu muun muassa nämä epidemialaskelmien taustaoletukset ja pääministerin valtiosihteerin johtama epidemiakoordinaatioryhmä salasi omat paperinsa aluksi. Ja Al-Holin naisten osalta sanottiin ensin, että ne on ihan itse hakeutunut sinne Turkin Suomen lähetystöön Turkissa. Ja myöhemmin kävi ilmi, että Suomen viranomaiset olivat auttaneet heitä Syyriasta Turkkiin siirtymään rajan yli. Ja mä en ole henkilökohtaisesti ollenkaan varma, että vielä kaikki Suomen viranomaisten välillinenkin apu näille naisille olisi tullut julki. Kyselytunnilla toinen kansanedustajamme Heikki Westman, joka on tehnyt erinomaista työtä sähkön siirtohintojen alentamiseksi, eli ylisuurten monopolivoittojen kuriin saamiseksi, kysyi hallitukselta, että miksi tähän asiaan ei ole tartuttu. Siitä voitaisiin kuluttajille saada jopa 400 miljoonan euron alennus sähkön siirtohintoihin vuodessa. Ja Sanna Marin, pääministeri, vastasi, että nyt keskitytään vain sellaisiin lakiesityksiin, jotka liittyvät koronakriisiin ja ovat hyvin yksituumaisia. En oikein ymmärrä. Hallitus antoi 5,5 miljardin euron lisäbudjetin, jossa ähtärin pandatkin sai 1,5 miljoonaa. Okei, pandoja pitää elvyttää. Mäkin sanoin salissa, että ovat näyttäneet viime aikoina aika väsyneeltä, varsinkin se urospanda. Mutta siitä huolimatta, niin eikö tällaisessa tilanteessa sellainen uudistus, joka ostovoimaa vahvistaisi noin 400 miljoonalla eurolla vuodessa ilman, että siihen joudutaan veronmaksajien rahaa laittaa, ilman, että joudutaan lisävelkauttamaan. Eikö se olisi hyvä ja tietyllä tavalla myös tähän koronan aiheuttamaan tilanteeseen liittyvä lakiesitys, jota kokoomus nyt sitten kiirehtii eduskuntaa? Totta kai meitä muistutettiin siitä, että me on itse asiassa möhlitty, oltu tekemässä karunakauppaa, mutta on inhimillistä se, että tehdään virheitä, jotka myönnetään, niin kuin me nyt. Olisi ylimielistä, että tehtyjä selviä virheitä ei myönnettäisi, ja sen takia meillä on kaikki oikeus toimia sähkön siirtohintojen alentamiseksi, vaikka olemme virheitä tehneet. Eli tässä kannustetaan hallitusta äkkiä liikkeelle ja siirtohintojen alentamiseksi, sähkölaskujen pienentämiseksi. Ei muuta. Moi!